Charles. Missäs toinen keikka? Missäs on? Missäs toinen keikka? En. Tääpä toinen. Pisti kengät puoliksi. Niin. Siinä on, no niin. Siinä on toinen. Ja siinä on toinen. Ei ole mulla kenkä. Suppelassa. Imppu, miten hevonen sanoo? Imppu, miten hevonen sanoo? Miten hevonen sanoo? Imppu. Eihän kukko käskiä laula. Houkuttelepas sitä nyt sanomaan, miten se hevonen sanoo. Me saadaan se saman tien videolla. Imppu, miten hevonen sanoo? Mitä lammas sanoo? Mää! Hyvä. Mitä lehmä sanoo? Mää. Mites hevonen sanoo? Kaka. Miten hevonen sanoo?